just said. Hey guys, I'm okay. Vita What? Oh god! Mami suoja! Mitä tapahtuu? Missä? Mikä? Mikä toi on? Enkeli! Mä en pysty blokkaan niitä! Take the plunge! Mitä? Ei! Tuo! Vitun trolli. Ambush. Toi ei toimi. Mä toi pysty blokkaan. What the fuck? Aaaaaa! Mitä helvetta? Mitä maanalta? Mä haluun sinne vitun kaupunkiin, Turkuun. This is shit. Pitää on jotain paskaa. Kyllä mieluummin olisin blaittaa niissä vitun. Kato, tää toimii kyllä. Vittu. Mistä se tulee? Nyt te plonga. Okei, mun pitää peittää noin hyökkäykset. Nyt mä osaan. Noin. Kyllä vähän se. Oh! Yes! Hei! Oh fuck! Mitä? Perseestä! Ei täällä vieläkin näitä. Miks mä torkeen näit nyt ihan perfektisti, kun mulla on LO HP? Mitä vittua sä et oo vieläkään kuin... Never mind. Tulee sun sisä. Ei vittu. What? Ammin sä kuolit. I never die. Älä. Heroes never die. Moi. Rikki, sun pitää odottaa. Mitä? Ei, se on elos. Vittu novi! Mitä? Hei, odota, mä keksin. Älä tää mitään. Ai niin. Si. Hei, come on, Rikki. Sä haluu antaa. No, kun odotan sen uudestaan sitten. Se mot! Älä hyökkää siihen. Miks? Fuck. Mä olisin halunnut koittaa sitä L2-sta. Ite hyppäs alas. Mikä on Quagmire? Aika paha paikka, varo. Fuck, vittu mä pelästyin! Vittu niu, vittu tuomoo. Vähän vittu. Please. No. Mulla ei ole 3 firebombia enää. Oi vittu! Mitä kävi? Mitä vittu? En ole voinut käydä. Mistä se ambussi tulee? Miten tässä lukee, että täältä tulee joku ambussi? Item ahead, en mä täältä löydä mitään kyllä. Tuolla.
No tossa se ambussi. Ei oo todellista. Sinne jäi kyllä Lotosta, mä haluun aina hakea. Eiku ei jäänykkä. Eiku jäi tonne, just tonne kärkeen. Älä siitä rollas. Let's do this. Deja vu. Oh fuck. What? Ajatus. The fuck? Ei. Vittu, kuoli, et kuoli. Tapaksee se. No en näköjään. Siis... Mitä? Mitä siinä kävi? Mä tapoin sen. Näköjään. Mut miten? Mitä vittu? Tässä hypit. Sulla on... Kalmaa. Siit oli lähellä. Täällä on liikaa movea. Nyt on onneksi aika helppo väistellä. Tai ainakin suurinta osa on. Kato, yes. Se on sun salami. Salaa. Mitä? Mitä?